Kapteeni Nikkanen. Lennämme paraikaa Atlantin yläpuolella. Lentokorkeutemme on noin 10 000 metriä ja lentonopeutemme noin 900 kilometriä tunnissa. Toivotamme teille oikein viihtyisää lentoa. Pieniä ongelmia oikeapuoleisen moottorin kanssa, mutta pysykää aivan rauhallisina. Me suunnistamme kohti lähintä kenttää. Kone on tulessa! Ei. Olemme hukassa! Vastavarroinen! Tänään ei ole mitään lisättävää, niin minä päätän koko. Herra puheenjohtaja. Niin koistinen.
hankalaa tää työ. Nyt on kuulkaa sillä tavalla, että työpanoksenne on käynyt yhtiöllemme kannattavuuslaskennallisesti hyvin kannattamattomaksi. Toisin sanoen, olitte tästä hetkestä lähtien firmamme kannalta vappamies. Tehtaamme joutui joustamaan teidän tapauksessanne. Valitettavasti. Ymmärrän. Eikä tässä sitten muuta ja auta kuin... Serkut? Hyvästi. Itse. Hei, hetkinen! Te olette kuulkaas 600 000 työtön Suomessa. Oi! 600 000. Ai, mitäs? Onneksi olkoon! Paljon onnea. Onneksi olkoon ja hyvät jatkot. No nyt ei vituta enää yhtään! Näytät aika väsyneeltä, veliseni. Joo. Onko tullut uurastettua töissä? Ei ole. Onko siis tullut bailattua aamukuuteen? Ei ole töitä eikä bailuja. No, mitäs sitten olet puuhastellut? Joustanut. Joustanut? Ensin joustin pois työpaikan ja palkan. Sitten joustin pois työttömyyskorvaukset. Sitten vuokraisäntä jousti mut kämpiltä. Ja eilen vaimo jousti mut. Miten jousti? Jousti mut poikamieheksi. Kuule, muuta mun kämpillä asumaan. Sittenhän meitä poikamiehiä olisi 2. Voit nukkua mun varasängyssä. Ei kai siinä ole joustin patjaa. Ei ole. Tuu mennään, niin mä joustan sulle parit kaljat. Okei. Salonen, don't look to camera. Yeah, don't look to camera and Bruce Willis, you gotta go from left to right. Hey, perkele, from right to left, yeah. Yeah, and Gina, you gotta smile. Yeah, smile harder there. Yeah, now it's great. And now we gotta shoot and action! Yleensä mä oon väärässä. Mut sit kun mä oon oikeessa, niin sit mä oon todella oikeessa. Ei äiti sinulta paljoa toivo, mutta voi kun näkisin vielä sen päivän, kun sinä karauttaisit oikein komiasti mersulla tähän pihaan. Putsi! Heitä taksirahaa! Hei, kaveri. Taisi unohtua maksaa jotain. Mitäs? No johan nyt on perhana! Mikäs kaveri se tänne? Ei sellainen kaveri. Pahoja nämä patologiset tapaukset. Anteeksi, olisiko teillä hetki aikaa? Meillä olisi tarkoitus järjestää jumalanpalvelus tuossa kulman takana. Olisi mukava saada uusia kasvoja joukkoon. Joo, kiva juttu. Mennään pois.
Ihan kiva saada vähän vaihtelua. Se on tosiaan ihan tossa kulman takana, semmonen vihreä katossa. Come on, okay. Herran rauha. No, anteeksi. Olis teillä vähän aikaa. On. Olis tarkoitus vetää sikkaliiskat tuolla pubissa kulman takana ja olis kiva nähdä vähän uusia kasvoja. Tuutte se näkemään siellä. Totta kai. Joo. Onkin tosi kiva saada vähän vaihtoa. Kyllä. Se on tossa 100 metrin päässä. Punapääpupi. Punapääpupi. Sinne punapääpupi. Kiitos. Kiitoksia. Poliisista päivää. Olisiko tää hetki aikaa? Joo. Meillä on semmonen viihtyisä putka tossa ihan 100 metrin päässä. Olis mukava nähdä siellä vähän uusia kasvoja. Tuutteko mukaan? No, mennään sinne. Taas mennään. Hyvää iltaa, hyvät TV-katsojat, ja tervetuloa seuraamaan Onnenpyörää. Ja tervetuloa myös tämänkertaiset ankaraan taistoon valmistautuneet kilpailijamme Tuula, Jaakko ja Kyösti. Aplodeja! Ja tämänkertainen aiheemme on anatomiaa. Ja ensimmäinen kilpailija on Tuula. Ja 400 pistettä. N niin kuin Niilo. Ja 1 N! Hieno aloitus, Tuula! Ja pyörittää jälleen pyörää noin. Ja rosvosektori valitettavasti ja vuoro siirtyi Jaakolle. 600 pistettä. Jaakko, ole hyvä. Jaakko, konsonantti. T niin kuin Tauno. Ja 2 T:tä. Oi, sillä lailla. Ja U niin kuin Uuno. Jaakko päätti ostaa Uun ja 1 U löytyy. Hienoa. Saanko arvata? Ole hyvä. Suomi on maailman mestari. Ja Suomihan on maailmanmestari, niin maailman mutta valitettavasti vastaus on tällä kertaa väärä ja vuoro siirtyy Kyöstille. Suomi on maailmanmestari. Mä ostasin O niin kuin ostos. O niin kuin ostos ja 1 O. Näin myös Kyösti avasi peli. Sitten mä voisin ottaa Ä niin kuin M. Ja 1 Ä. Hienoa! Mä voisin kokeilla kans arvata. Ja, Kyösti arvaa. James Bond. Se on. Hyvä, Kyösti. Yes! Mutta valitettavasti vastaus on päin honkia. Ja vuoro siirtyy jälleen Tuulalle. Ole hyvä, Tuula. Y niin kuin Yrjö. Ja 1 Y löytyy. Hienoa. Nyt saa jo myös arvata. Minä otan Ö niin kuin öljy. Ja 1 Ö! Erinomaista! Ei vielä kertaakaan virhearvausta. Ja tämänkertaisen sanan ja lauseen meille on tehnyt Tiina! Aplodit Tiinalle! Minä arvaan. Ole hyvä. Tytöillä on nillu. Nillu? Ei, valitettavasti nyt ei tule Tallinnan matkaa. Voiko arvata toisen kerran? Ole hyvä, Tuula. Tytöillä on rillu. Rillu se on. Ei ole rillu. Tämä konsonantti, se on aakkosissa, se on oon ja kuun välissä. Miettikää yhdessä. Saatte miettiä päästä yhteisellä risteilyllä. Me arvaamme. Tytöillä on fillu. Fillupa hyvin! Fillupa tietenkin! Minkään suoraan Tallinnaa kulkematta Saarenmaan kautta! Minkään sinna vaan miettikää nyt sitä! Minä olen saman kuin päivä. Päivä. Saisinko jotain todella repäisevää kaikkein rakkaimmalle seksipartnerilleni? Toki. Kiitoksia. Tämä sopii todella ihanasti. Sepä kiva.
kirjoitsin silmiini, otin kaiteesta kiinni. Kun kysyt minulta, rakastanko sinua? Sanoin mua oksettaa ja sain nyrkin ossaan. Enää en sano sanakaan. Kun kysyit minulta, rakastanko sinua, sanoin kauniita unia ja heräsin ilman munia. Enää en sano sanakaan. Missä olet matkalla? Kuubaan. Hyvää matkaa. Kiitos, kiitos. Mä kävin museossa, mutta siellä ei ollut mitään uutta. Nyt! Noukas oli, no! Aa!